Kangasala on ollut sellainen kiintopiste mulle. Olen asunut ensimmäiset 5 vuotta Tampereella, seuraavat 4 vuotta Turussa, sitten Helsingissä, Espoossa ja taas Turussa. Ja kaikkien näiden vuosien aikana tämä on ollut se paikka, jossa on kuitenkin oltu koko kesä. Jos ihmisen juurista puhutaan, niin kai ne sitten täällä on, jos ne jossain on. Koska tämä on ollut se ainoa paikka mulle, joka on ollut aina. Ja täällä nyt tuntee suunnilleen jokaisen kiven ja kannon tässä tällä tontilla. Se nyt sanoisi, mä luulen, että se on yksinkertaisesti niin, että kaikki siis sellainen varhainen muistikerrostuma, joka jonnekin on alitajuntaan tallentunut mahdollisimman aikaisessa vaiheessa, niin se on siis suurelta osalta täältä. Ja sitten ne myöhemmät kerrat on sitä myös vahvistaneet, kun aina on tullut tänne joka kesä. Ja se tuntuu aika monenlaisilla syvillä henkilökohtaisilla tavalla. En mä keksi mitään sitä hienoa filosofista selitystä tai maailmankatsomuksellista selitystä, miksi mä tänne kuuluisin tai miksi mun pitäisi just täällä olla. Vaan se on ihan niin kuin tämmöinen omasta elämänhistoriasta johtuva. Ja sanotaan niin, että mitä mä sanoin noista muistikerrostumista, niin sitä vahvistaa se, että mun unet liittyy aika paljon tänne, riippumatta siitä, missä mä oon. Jos mä näen niin kuin pahimman painajaisen, minkä mä voin nähdä, pahimmat painajaiset on eskatologisia aina. Eli semmoinen, että aurinko jäätyy, niin se on semmoinen uni, jonka mä näen niin kuin tähän paikkaan sijoittuna. Tuolta kalliolta mä katson tuon järven päällä oleva aurinko, joka jäätyy. Se on niin pahin painajainen. Jos siis luonnosta jotain pitäisi vetää esille, minkä voisi ajatella musiikin heijastuvan tai käyttää jotakin luontoon liittyviä termejä musiikin symbolisena kielenä, niin oikeastaan on vain 2, on valo ja miksei vesi. Ja vesi kudoksena ja vesi liikkeenä. Mutta ennen muuta valo. Sen takia tämä kesän sävellysperiodi on niin tavattoman tärkeä. Tiedän, että mä oon ihan tietoisesti pyrkinyt saamaan kompleksisiinkin rakenteisiin, musiikillisiin rakenteisiin ja tekstuureihin läpikuultavuutta ja valoa. Ja yrittänyt sitä sitten myös tehostaa orkestraalisilla keinoilla. Et valo on kyllä todella siinä määrin tärkeä, että muistaakseni eikö se ollut Merikanto, jolta kysyttiin, että onko musiikki tärkein asia elämässä. Merikanto sanoi, että ei, se on, että ensiksi tulee valo, sitten tulee nainen ja sitten ehkä tulee musiikki. Minusta on helvetin hyvin sanottu. Niin kuin elämäasiat tärkeysjärjestyksessä. Riitta. Riitta.
monta kertaa olen myös sanonut, että ei säveltäminen oikeastaan säveltämiseen tarvita muuta kuin rauhallinen paikka. Siis se on tavattoman intiimiä työtä. Sitä voi tehdä. Mä voin sitä tehdä vain ympäristössä, joka on mulle tuttu, jonka mä olen jollain tavalla vallannut omakseni. Sellainen tilanne. Kyllä minä osaan itse. Osaat itse säveltää. Täällä taas on helppo luoda siis sellainen tilanne, että ei voi olla säveltämättä. Siis säveltäminen on sitä silloin, kun se parhaimmillaan on, että on sen maailman sisällä niin totaalisesti, että se produsoi koko ajan. Ja tämä tietysti edellyttää siis sitä, että se joku teos on ollut jo kauan työn alla ja se materiaali, jota siinä käyttää, on tuttua. Silloin, ja kun sen parissa on, sanotaan 9 tuntia päivässä, niin kuin mulla on täällä mahdollisuus olla sen. Se merkitsee siis sitä, että ne loputkin tunnit vuorokaudesta on väistämättä sen parissa ja mitään muuta mahdollisuutta. Se koko ajan se tuottaa se mielessä pyörivä materiaali, niin se tuottaa koko ajan uutta aineistoa. Ja siinä mielessä tämä on hirveän ekonominen tapa säveltää tämmöisessä ympäristössä, koska voi käyttää tätä ilmiötä hyväksi. Se edellyttää myös sitten esimerkiksi sitä, että voi rauhassa hakata pianoa vaikka 1 tai 2 aikaa yöllä, mitä ei oikein kerrostalossa viitsi tehdä. Kun mä tiedän, että mulla vasta kesällä tulee, tai joulun ympärillä, tai jossain tulee se pidempi periodi, jolloin mä voin keskittyä useampia viikkoja yhtäsoittoon tähän työhön. Niin mun täytyy samalla kuitenkin huolehtia siitä, että se työ on kehitelty ainakin alkamisasteelle silloin, kun tämmöinen periodi lähtee käyntiin. Ja se kehittely tapahtuu pitkin talvea, se tapahtuu viikonloppuina. Mä soitan silloin tällöin yhden iltapäivän ja tulee sitten laitan muistiin erilaisia asioita. Tai ylipäänsä mulla on tyypillistä se, että mä rakennan tämmöisen vaikean, problemaattisen kohdan tai huippukohdan ensiksi. Ja sitten mä vasta teen sen tien, joka johtaa siihen. Toisin sanoen mä en välttämättä ollenkaan sävellä nykyisin. Mä oon enää useisiin vuosiin säveltänyt alusta loppuun teosta, vaan se saattaa lähteä tuolta keskeltä liikkeelle. Harmonia on mulle keskeisin seikka. Mä se jotenkin sen harmonisen materiaalin sisäistä. Ja sitten alkaa kirjoittaminen. Sen jälkeen mä en tarvitse sitä pianoa niin paljon enää. Nuotin kirjoitus on tietysti työlästä. Ja joskus kun on tehnyt todella suuren orkesteriteoksen, niin kuin se Possible Words, niin silloin ajattelin, että tämmöistä mä en tee ennen kuin tämä on tietokoneella mahdollinen. Siinä menee kädet ja siinä menee silmät ja se on rankkaa. Mutta siinä on toisaalta oma makuunsa. Siinä on se käsityön maku. Säveltäjän ammatti on tietyssä mielessä käsityöläisen ammatti. Mutta itse tämän prosessin niin työläydestä, ehkä tämä sivu antaa hyvän kuvan siinä mielessä, että tämän kirjoittaminen, ihan raaka kirjoitustyö, sen jälkeen kun se on partisellimuodossa olemassa, sen jälkeen kun pianostemma on ihan täydellisenä siinä partisellissa, joita ei se tarvitse muuta kuin siirtää. Ja kysymys on sen partisellin orkestroimisesta, niin tämän sivun kirjoittaminen kestää 4 tuntia. Se on siis jo, ja se ei pidä siis sisällään varsinaisesti sen musiikillisen sisällön keksimistä. Se on tapahtunut jo aikaisemmin. Ja tämän 4 tunnin kirjoitustyön soittaminen kestää 10 sekuntia. Eli sanotaan näin, että 20-25 minuutin orkesteriteos on 100 työpäivää.
jos mä joskus pystyn tekemään sävellyksen todella niin kuin mä haluan, niin silloin se on niin kuin Fellinin elokuva. Monta kertaa mä ajattelen niin, että jos mun niin kuin musiikin esittäjillä olisi semmoinen rytmitaju, mikä on niin kuin tämmöisellä hyvällä big band-muusikolla, olisi paljon vähemmän ongelmia. Semmoinen tapa niin kuin kokea semmoinen imaginäärinen pulssi, joka ei kulje koko ajan siellä, mutta joka on niin kuin se olemassa. Että vaikka se olisi ihan yksittäisiä aksentteja, että jos on tämmöistä, siellä on tauot pirstoo sen, mutta ne ei ole irrallisia asioita, vaan siellä on niin kuin koko ajan taustalla on semmoinen imaginäärinen pulssi. Ja tää ei, klassisella koulutuksella sitä ei ole. Et mä en muista Possible Worldsin kantaesityksessä, niin siellä on just siis semmoinen, sen toinen osa perustuu tämmöiselle niin kuin fragmentaarisille rytmisille asioille, joka erottaa, siinä on paljon vaihtuvia tahtilla ja sitten ne erottaa tauot. Että se yhtäkkiä tulee joku niin kaikki nämä siis kapellimestarille ja muusikoille se tauko on niinku tyhjä tila, että siinä on se niin se ei toimi tällä tavalla, vaan siinä on siis, sen pitää niinku elää koko se väli ja sykkiä se. Siinä on semmoinen imaginäärinen pulssi. Ja se on varmaan ihan karkeasti ottaa ihan sama kuin jossain big bandin musiikissa. Sellainen uskallus heittäytyä, se heittää niinku synkopit tarpeeksi myöhään. Muotoestetiikan keskeisin idea, että pystytään yhdistämään yllätyksellisyys ja välttämättömyys. Kun tulee joku uusi asia, että se tuntuu niin kuin yllätykselliseltä ja tuoreelta ja sillä hetkellä, kun se tulee. Mutta että jotenkin se voidaan sitten hyvin pian välittömästi sen jälkeen kokea myös välttämättömyys, että sen täytyy käydä. Ja jos on vain se yllätyksellisyys, niin ei siinä ole taas sitten mitään. Ja se syntyy sitten sillisanoilla. Kun säveltäjä toimii musiikin tutkijana, niin siinä on varmasti monta etua. Säveltäjä voi aavistaa, miten teos on tehty. Siis se oikea vastaus siihen, minkälainen teos on, ei ole se, että miten se on tehty. Siis minusta semmoinen analyysi ei ole järkevää, joka yrittää vain selvittää, miten teos on tehty. Analyysin pitää pystyä selvittämään, miten sävellys toimii taideteoksena. Se on analyysin päämäärä. Ja aika helposti syntyy siis semmoinen, kun on ihmisillä näitä rooleja. Sama koskee tätä organisaatiokenttää, että susta tulee hyvä puheenjohtaja, että sä kyllä osaa mitään säveltää, mutta tämä on tietysti niin kuin yksi semmoinen riesa, joka helposti syntyy ihmisille, jolla on paljon aktiviteettia. Sen sijaan siis ihminen, joka on puhtaasti sitten säveltäjä, niin se on tavallaan sen roolinsa varassa, että joko se tunnustetaan siinä tai ei se tunnusteta, ei siinä ole mitään. Mutta tästä on toki kyllä me voi sanoa, että on siitä jotain hyötyäkin. Kyllä mä olen myös kokenut sen niin, ettei se säveltäjä kollegiaalinen yhteisökään aina niin kauhean hauska ole. Siellä on ihan omat paineensa. Kyllä siellä on siis se, että ne kilpailuasetelmat on kovat. Siis tieteessä ei ole sitä. Ei se ole sellaisia kilpailuasetelmia. Kaikki pääsee eteen ja se on, kun kaikki auttaa mielellään toisiaan. Se on hauskaa, kun joku niin kuin askartelee samalla alueella. Ei ole mitään semmoista mustasukkaisuutta aiheiden suhteen. Aina mä olen tehnyt jotain. Aina mä olen halunnut niin kuin produsoida jotain. Niin kauan kuin mä muistan. Mä olen tehnyt kuvia ja mä olen kirjoittanut. Ja jos en mä tee sitä, jos mulla on vapaata, niin mä produsoin silloinkin. Silloin mä rakennan sitten. Mä teen tätä kuistia tai teen tätä yläkertaa tänne tai teen remonttia tai mitä milloinkin. Siinä niin kuin osittain samoja asioita
asioita niin kuin kyllä on mukana siinä ja purkautuu. Se on kiva. Joo. Siis tätä mä ajattelen aina, kun mä oon kirjoittanut mun orkesterikappaleisiin semmosia kellopelejä, jotka soi. Anna vähän vetoa lisää. Sellainen soittorasiamaailma, niin se tulee tästä. Käyrätorvikonsertossa ja orkesterikonsertossa. No kaikki samassa sävellaissa, E-duuria. Mm. Tiedätkö, minkälainen kappale olisi kiva? No, Semmoinen, että säveltäisi 6 marimballe tai soittorasialle. Että semmoinen makrosoittorasia. Marimboja ja vibrafoneja. Sen mä teen vielä joskus.